Moikka! Päivän hämmennys. Mä kuvaan teille tässä. Laitan tämän päälle, jos mä nyt saan. Odota, nyt tää ei toimi. Nyt se tulee. Katsotaan, mitä tää on. A lot of diversity here. It's just fins and fins and fins. And everywhere you look, they are just fins. So it's a bit difficult to blend in here. I think that's something that is solvable in the near future because more and more immigrants are coming here and it's good for the society. Siis miettikää. Siis Suomessa on tosi paljon suomalaisia. Siis mähän kävin Japanissa ja siis siellä oli hirveästi japanilaisia. Siis joka paikassa, missä mä katsoin, niin siellä oli japanilaisia. Siis todella masentavaa. Kyllä siis Japani pitää nyt kolonisoida. Ja sinne pitää ottaa massa maahanmuuttoa muista kulttuureista. Ja tietenkin japanilaisten pitää maksaa heidän ylläpito ja muuta. Lisäksi japanilaisten pitää miettiä askel askeleelta aina, että mistähän japanilaisesta perinteestä tai kulttuurista heidän pitää luopua, jotta sinne muuttaneet ihmiset sitten eivät koe niitä loukkaavina. Eli tämmöistä tänään. Mutta hei, mulla on hyviä uutisia. En voi olla, että jo mun elinaikana, mutta viimeistään mun lasten elinaikana, niin Ruotsissa tulee täysin monikulttuurinen maa, että Ruotsistahan on tulossa islamilainen kansankoti, siis viimeistään mun lasten aikana, ellei jo mun elinaikana, että tämmöisiä iloisia uutisia, että monikulttuurisuus etenee, yes, mukavaa päivää sinulle, ja mun on kyllä nyt pakko sanoa, että ilman huumoria ei tätä jaksaisi. Moi.